paketti. Kiivaa, sokeria 6 kiloa. Siitä tekijälle paljon iloa. Turitetaan litku pulloon. Pulloannolle ja hyvää tulloa. Kui saakeli tätä elämää. Voisit sä pitää jotain ääntä eikä hiippailla tuolla tavalla ihmisiä säikytte. Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Saakeli! Isto, lopeta! En varma! Koita nyt rauhoittua! Hiljaa! Ette sun yhtään häveä. No en! Oli miten oli. Ole hyvä ja poistu. Mä sanon, että tärkeintä tässä on tää puuhailu eikä sun kanssa loppuun. Ihan kauhean hajukin. Miten nyt tää mukaan vaarallista? No ei tää haise yhtään, jos olisin kaikessa rauhassa saanut kaataa sen tonne asti. Sä luule itsekäs. Paraskin puhumaan! Saanko huomata, että kaikki asutte täällä minun asunnossani? Sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. Anteeksi, kuinka? Mäkätät, komentelet, määräilet.